litraa pehmistä, niin tarvii serlaa. Se on erittäin jees, pehmis ja suklainen vaniljafrees. Se maistuu meikäläisille. Maistuuko pehmiksen kesän teikäläisille? Ja tykkää pehmiksistä. Uusi aihe etsimistä. Satunnainen synttärisankari. Satunnainen synttärisankari, Solonen. Jumalauta mikä kokonen. Tässä on iso äijä, mä oon nukkunut ton tyypin vieressä nyt jo 3 päivää. Ollut aikamoinen rundi, voin sanoa, että se on Suomi hiphopis mun suosikkikundi. Siihen ei panna mitään pausee perään, koska me ollaan tasa-arvoisia herää. Toi oli kannanottavaa. MC Särre tulee mikrofonissa aina mottaamaan, koska me olemme maailma ja me olemme ihmiset, liian juriset äijät ja ne pissikset. Satunnainen festivaali. Varmaan provinssi. Tuntuu, että toivottavasti ensi kesän olisi. Siellä myös Solonen ja Kosola. Särre ja Joda Rokki rokkaamassa mikrofoni niin kuin ois kotona. Noi testikaali, MC Kosolan suosikkifestivaali. En halua sellaista ehkä kertoa, koska järjestäjät kattoo mua tosi äkäisen Satunnainen uskonto. Jeesus Kristus. Jeesus Kristus, Jeesus Kristus. Ja mulla aina Jeesus nitkut, jos Jeesus ei tuu mun huoneeseen huomenna sitku. Satu menee polvilleen. Ja toivon, et opin frontside Ollien. Mut Jeesus ei vastaa, se on joka päivä tätä samaa jumalatonta paskaa. Hedelmä. Mikä? Hedelmä. Rypäle, koska se näyttää niin hyvälle. Me ollaan näitä ruhtinaita 1700-luvun rypälillä varustetun kuninkaita. Todellakin. Mulla mun peti. Ja se nainen, joka ne rypäleet esiin veti. Kaveri yleensä alas niinku hissit, joitakin on vaan rypäleistä tehnyt. Satunnainen diktaattori. Satunnainen mikä? Diktaattori. Diktaattori, Putin. Mä teen siitä ison smoothien. Ja laitan kuuttiin. Sen alle selkeä lohikäärme ja pistän sille ihan hemmetin makeet bootsin. Ja teen siitä ison meemin, se diktaattori, tehdään sille vielä iso irokeesi. Leikataan se ulos ja tehdään siitä viraali ja katsotaan miten se tekee spagatia ja sitten spiraali. Okei, Kosola vielä yksi vielä. Kosola vielä yksi. Satunnainen sukupuolitauti. Sukupuolitauti. Joku mikä ei todellakaan ole hirveän kaunis. Niitä ei halua mitään jumittaa. Mikä se on se kun täältä ja täältä kutittaa? Se on varmaan se tauti. Fuck about it, koska sellaista kukaan haluaa. Oli se tauti mikä tahansa, niin paska on tosi rajua. Enkä jumita. Mikä se tauti on, kun muna näyttää ihan rusinalta? Se ei oo satumainen. Toivottavasti kaikille jämille se tauti on tänä iltana vaan satunainen. Kiitos! Tavastia, mikä teillä on meininki?